Hyvä. Lähdetään tekemään liikkuvuusharjoitteita. Ensimmäisenä liikkeenä meillä on kiertoharjoite, mihin me voidaan yhdistää lisäpainoa kuormaa. Jokainen pystyy itse päättämään, minkä liikkeen tekee. Tekeekö se potkulla, pertyöntävällä potkulla, polkaisupotkulla vai polvipotkulla. Ja mä näytän pienen esimerkki suorituksen, mitä tämä liike voidaan tehdä. Eli haeta kuormitusta tuonne keskivartaloon. Eli otetaan paino rinta korkeudelle tähän näin. Jos on kahvakuula, voidaan ottaa tästä kiinni levypaino. Sama idea toimii aivan loistavasti. Hiekkasäkki, myös sama idea. Kuulosta tukevasti kiinni. Lähdetään liikkumaan eteenpäin. Mä teen vuoropuolin. Aloitetaan polvipotkulla. Mä työnnän polven eteen, niin kuin tehdään oikeasti, niin kuin opetettiin hardtarget levyllä. Vartalo kiertyy potkasta. Puola kiertyy vastakkaiselle puolelle. Tukevoittamaan tätä liikettä, milloin meidän täytyy käyttää tuota keskivartaloa, että me saadaan sitten vahva liike. Eli pari tärkeä pointtia tässä liikkeessä on se, että jos me matkitaan potkuja, meidän pitää tehdä ne potkut myös oikealla tavalla. Polvipotkut pitää tulla keskilinjalle. Polkaisupotku pitää tulla oikeassa linjassa, eli sitä potkua, mitä me käytetään, niin se liikerata pitää olla myös oikea. Liian iso kuula ei kannata painoa, ei kannata tähän liikkeeseen ottaa, että me hajotaan meidän keskivartalo. Eli tämä liikkuvuusharjoittelu, pidetään pieniä painoja, jokainen hakee taas se oman tuntuman mukaan, mitä kannattaa tehdä. Toistot on 10 per puoli, parikymmentä kappaletta yhteensä ja noin 4 kierrosta, niin siinä on hyvä alkulämmittely. Hyvä. Eli siinä oli yksi hyvä liikekombinaatio yhdistettynä liikkuvuusharjoittelu. Eli otteluasennossa liikkumista, pieni kuulapaino siellä ja tehdä sitä tekniikkaa siellä. Mahdollisella oikealla liikeradoilla. Voidaan tehdä esimerkiksi erinä myös tämän tyyppistä liikettä pienellä painolla 2 minuutin eriä. Tunnette varmasti tuolla keskivartalossa, mitä ollaan tehty.